Rakkaat toverit, veljet ja sisaret, tervetuloa Tavastilan keittiöön. Olen keittiömestarinne Juhani ja johdan teidät makujen ihmeelliseen maailmaan. Tänään valmistamme perunamuusia, sienikastikkeella, marjaherkkuja ja vielä lisäksi raikasta salaattia. Nyt käy. Ai jaa. Lopetan. Aloitamme sienikastikkeella. Täällä on pannu jo kuumana. Laitamme rypsiöljyä, tuota peltojemme keltaista ihmenestettä. Näin. Sitten sieniä, kantarelleja, jotka keräsin viime syksynä valtakuntamme laajoilta korpimailta. Laitamme ne tänne sekaan. Ja sipulia, tämän näköistä, joka tunnetaan latinalaisella nimeltään myös allium, pepa, näin. Hieman. Näin. Seuraavaksi valmistamme perunamuusia. Peruna on alunperin Andien vuoristosta peräisin oleva viljelykasvi, josta sitten on jalostettu sekä tärkkelyspitoisempia että kiinteämaltoisempia lajikkeita. Kastikkeeseen. Kattilaan. Samaan näytämme myös porkkanaa, vaikka nämä eivät tulekaan tähän näin perunamuusiin, mutta keitän ne samassa kattilassa. Porkkana sisältää hyvin runsaasti beta-karoteenia, joka on A-vitamiinin esiaste. Lisäämme myös vettä kemialliselta nimeltään divetyperoksidia. Ja annamme kiehua. Marjaherkku. Tarvitsemme tähän alunperin alkuhärästä jalostetun rauhaseritteitä tuottavan hyötyeläimen eli naudan maitoa. Näin tästä tulee marjaherkku sekä mustikoita. Ja vadelmia. Sekoitamme tätä, niin saamme oikein herkkuisen näköistä marjaherkkua tänne näin. Juota vaivaa. Ja seuraavaksi valmistamme salaattia. Tuotetaan trooppisia makuja näin talven keskelle. Appelsiinia sekä omenoita. Näin. Kastikkeella. Tähän tulee nyt maitoa sekaan. Tätä on hieman aikaa käristetty. Näin. Näyttää hienolta. Tämän jälkeen laitamme hieman levitettä. Joo, kuva päin. Tästä näin. Tulee hieman makua yrttilevitteestä. Laitamme vielä vehnäjauhoja. Sekoitamme niin, että tämä saisi pakkoon tuottaa täälleen. Vielä vähän maustehässäkkää. Suolaa. Ups. Sekä karria. En tiedä oikein miten sopii sienen kanssa, mutta vaihtelu virkistä.
alkaa olla valmiina täällä meidän keitokset. Kaadetaan hiukan ylimääräistä nestettä pois, vaikka näissä olisi tietenkin ravinteitakin, näitä olisi hyödyntää, mutta nyt ei ole sellaista paikkaa, missä voisi hieman vielä. Otamme porkkanat erikseen täältä. Siellä perunoista tuli muussia. Se on hyvä pomppi. Näin. Teemme tästä perunoista nyt muussia uiman kanssa. Hieman nestepitoiseksi tää jäi vielä. Alarm! Alarm! Shock alarm! Get out of the water! Get out of the water! Voin vielä hieman ladata maitoa tänne sekaan. The black flag! Todella The nesteellä black näistä. flag! Shock alarm! Aivan varmasti sielläkin on. Shock alarm! Sitten olemme valmiina tarjoilemaan asettajille ruokailijalle Shock alarm! Hurry! ruoan. Shock alarm! Get out of the water! Shock alarm! I said get out of the water! Perunaruoka on tässä. Vielä hieman. Hurry! Shock alarm! Astelemme Shock alarm! Shock keitettyjä porkkanoita myös viereen. Jatkamme muistikorttipäin hiukan täyteen ja meitä puolteen kesken. Seuraavaksi meillä on jo muusi ja porkkana. Seuraavana vaiheena tulee kastike, sienikastiketta, tulee herkuista tähän viereen. Salaattia, omenoita sekä appelsiinia. Tämän jälkeen vielä viimeiseksi marjajuomaa valkädellä tarjoillaan syötäväksi. Olkaa hyvä. Maistakaa. Jaakko, ei Jaakko kuoli oikein.